Morjens! Me ollaan Follow a Farmerin kolmannella tuotantokaudella Aila Korpelän tilalla Seinäjoen Ylistarossa. Tervetuloa seuraamaan meidän tilan touhuja. Me ollaan Noora ja veli-Pekka Aila. Me viljellään Aila Korpelän tilaa täällä Seinäjoen Ylistarossa. Ja pinta-ala on vajaa 400 hehtaaria. Sitten on lisäksi metsätaloutta vajaa 200 hehtaaria. Ja meillä on ohra, kaura, ruis, syysöljykasvit ja maanparannuskasvit ja härkäpapu viljelykierros. Meillä on 2016 vuoteen asti kaikki maa kynnetty aina syksyisiin ja siitä lähtien on alettu keventämään muokkausta ja nyt tehdään vain tarpeenmukaista muokkausta. On alettu toteuttamaan niin sanottua uudistavaa viljelyä, eli alettu yrittämään lisätä multavuutta pelloissa, koska se on ajan saatos liiallisella muokkauksella vähentynyt ja yksipuolisella viljelykierrolla. Eli vaikka me tavoitellaan suuria satoja, niin me ei tehdä sitä maan kustannuksella, vaan pyritään siihen, että käytetään kaikkia käytettävissä olevia keinoja, jotta saataisiin hyvät sadot, mutta niin, että seuraavana vuonna viljely olisi ennemminkin helpompaa kuin hankalampaa. Samalla kun meillä on useammanlaisia maalajeja, niin me saadaan tavallaan useampia tukijalkoja ja saadaan kokeiltua monenlaisilla pelloilla sitten näitä toimenpiteitä, että miten ne toimii toiset multamailla ja toiset savisimmilla mailla. Ja joku kantaa joka vuosi. Mielestäni se oppiminen ja kokeileminen on semmoinen meidän kantava ajatus. Ja joka vuosi kokeillaan uusia kerääjäkasvia, uusia maanparannuskasvia ja niitä kokeillaan kylvää eri tekniikoilla ja eri maalajeille. Ja pyritään löytämään niitä onnistumisia ja missä onnistuttiin ja miksi onnistuttiin, että mitä me lähdetään monistamaan ja mitä lähdetään viemään eteenpäin. Ja sitten jos jossain epäonnistutaan tai kun epäonnistutaan, niin mietitään, että miksi tämä ei tässä toiminut, että mitä meidän pitää muuttaa, jotta päästäisiin sitten parempaan lopputulokseen. Ja eikä syynä käytetä syksyisin, että se oli nyt tällainen vuosi, että ensi vuosi voi olla parempi. Vaan joka vuosi haetaan niitä syitä, että kuinka voi tekemistä parantaa. Eli meidän päätuotantokasvina on ohra ja ollaan nyt muutamia vuosia tuotettu Anoralle tällaista rege-ohraa ja siitä sitten hyvin viljeltynä niin tulee Climate Action Vodkaa. Oli tosi mukava lähteä tähän Follow Farmerin kolmanteen tuotantokauteen ja meitä seuraamalla pääsee seuraamaan muun muassa regeneratiivisen ohran viljelyä, eli me tehdään asioita pääsääntöisesti vain silloin, kun me niitä tarvitaan, eli havaintoja ja siihen perustuen toimenpiteitä. Tervetuloa peltokierrokselle ja aloitetaan täältä syysrapsilta. Joo, tässä on heinäkuun 23. päivä kylvetty syysrapsi ja se on ihan mukavasti kasvoi heti syksyllä paksun juuren ja pitkän, että siitä tuli sellainen liki 30 senttiä oli jo lokakuussa juuren pituutta ja mukavasti on haaroittunut, että syysrypsi tekee pitkän paalujuuren pelkästään, mutta rapsi tekee näitä sivuhaaroja reilusti. Ja tässä on nyt sitten heti kun tulee seuraava työpakkaset, niin tarkoitus levittää lisätyppejä, koska rapsi alkaa heti kasvamaan, kun päivälämpötila nousee, että se ei niin välitä yöpakkasista. Että syksyllä täällä tehtiin havaintoja ja todettiin, että rikkoja oli todella paljon, mutta todettiin, että rikat, joita täällä oli, niin oli yksivuotisia, jotka talvella joka tapauksessa kuolee, joten rikkatorjunta syksyllä jätettiin tekemättä. Sitä ajettiin kuitenkin juventusta ja sitten todettiin, että rapsipistiäisen toukkia oli todella paljon ja lehdastö oli siihen vaiheeseen jo paikoin syöty lähes täysin ja todettiin, että siihen tarvitaan joka tapauksessa torjunta ja pyretroideilla saatiin tilanne korjattua. Muutaman viikon päästä tilanne oli tasottunut jo merkittävästi ja lumen tullessa täällä oli jo ihan hyvä vihreä kasvusto. No nyt näyttää siltä, että juuren niskat on ihan hyviä. Rapsissa on haaroja hyvin, pituutta juuressa, elinvoimaisuutta, tämä on oikein napakka tämä juuren niska ja juuri on tosi napakka ja vihreitäkin rupeaa jo näkymään täältä, eli toiveet alkaa olla jo sitä myöten, että ehkäpä täältä syksyllä puidaan hyväkin sato.
No niin, tervetuloa peltokierroksen kakkoskohteelle. Tähän on viime vuonna ohran mukaan kylvetty kerääjäkasviseos, monipuolinen sellainen, mihin on ollut sikuria, valkoapilaa, veriapilaa, kuminaa, raiheinää, timoteita. Ja tämä on nyt tarkoitus jättää sitten tänä keväänä kasvamaan nämä kasvit ja täydennys kylvetään sitten aukkopaikkoihin vielä tattaria ja hunajakukkaa. Ja tässä on sitten tarkoitus, että nämä kasvit saa kasvaa heinäkuuhun asti. Ja heinäkuussa annetaan sitten kipsikäsittely, broilerin kuivalantaa. Ja sitten tämä kasvusto kynnetään ja kylvetään sitten syysrapsi. Rapsi heinäkuun loppupuolella. Kuten tuossa viereisellä lohkolla on tehty viime vuonna samat toimenpiteet. Tämä on nyt peltokohteen kolmas kohde ja tässä on hybridiruis, joka viime syksynä syyskuun 4. päivä kylvettiin ja se oli aika myöhäinen ajankohta, että se oli vähän siinä ja siinä, olisiko kannattanut jättää kylvämättä. Siinä oli vähän vaikeuksia kylväajankohdassa, kun oli sateita ja siemenen saatavuusongelmia. Ja nyt se on tällaista ja katsotaan, josko sitten saataisiin pensotettua. Että heti kun seuraava työpakkaset tuloo, niin heti aletaan laittamaan typpilannoitusta. Josko sillä saisi vähän sitten sivuversoihin elämää lisää. Elikkä pensomisesta voisi sanoa joku sen sanan, että jos kokee, että ruis on jäänyt harvaksi esimerkiksi, niin kun medaksmaksia laitetaan, niin sillä pystytään siinä korrenkasvun alkuvaiheet kohdassa niin hillittää sitä pääverson pituuskasvua ja saadaan ikään kuin tasattua sivuversojen pituuskasvua, että se saavuttaisi ne ja samalla, että niitä muodostuisi enemmän, kun pääverson ylivaltaa viedään pois. Se on hyvä ajatus, saadaan lisää versoja ja tasaisempi kasvu. No niin, olipa mukava, kun olitte tällä kertaa mukana. Kaikenlaista nähtiin tänäänkin ja ensi kerralla sitten varmaan kylvöhommia ja varmaan jonkun verran lannoituksia ja mietitään sitten jo ehkä syysviljan kasvinsuojeluasioitakin. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan seuraavalle kierrokselle ja laittakaahan sosiaalisen median tilit seurantaa. Moikka!